kaverin kanssa, mun siskon kanssa shakkia. Ja koska mulla oli tylsää, tai meillä oli tylsää, me otettiin nyt vieraita. Ja mulla on tämmöset hiukset, kiharat hiukset nyt, koska mä avasin sen letin ja sitten mä vaihdoin jakauksen. Ja minä luen teille nyt meidän ruotsin kirjasta ensimmäisen kappaleen, koska se on erittäin kuva. Katariina sanoo. Hei ja vielä kommentilla slottet här var så god. Mä nyt luen tän mun parhaalla ruotsilla, mitä mä en osaa. Maria, tack. Katariina, ha en bra dag. Bra dag. Bra dag. Se on kai bra dag. Mun mielestä ainakin. En yhtä paljon. Mutta sitten toi kukko tuolla. Toi kukko huutaa kumoron. Sitten noi vanhemmat tuolla kaukana takana huutaa heido. Ja sitten Staffan sanoo heissan, vad heter du? Erik sanoo, jag heter Erik. Och du? Staffan. Erik. Vi ses. Joo. Ja tämä on siis mun SE-video. Siis Sverige-video. Koska, tai Ruotsi-video, koska sattuipas nämä ruotsin kirjat olemaan tässä pöydällä just hyvän aikaa. Kun rupesin tekemään videota. Ja sitten mä luen teille kakkoskappaleen, joka on Pukorden. Jotenkin silleen laustaa. Magnus. Jag heter Magnus. Trevligt att träffas. Hur mår du? Tack bra. Fint. No siis sanoo Staffan sanoo tack bra. Magnus. Fint. No ja. Är ni färdiga? Prov 1 går in. Och prov 2. Ja sitten Erik. Staffan, kom med. Staffan, okej. Hur gammal är du, Erik? Erik, jag är 12. Erik, Staffan. Siis Erik sanoo, jag är 12. Du då. En lausuu. Se kirjoitetaan du. Ruotsalaisella. Staffan, 11. Var bor du? Erik, i Stockholm. Maria är från Vasa. Och du? Staffan, jag bor i Espoo. Olisin sanonut itse tuon Naantali, koska minä itse asun Naantali. Missä asun? Ei sen väliä. Ja tässä oli tämä video. Ja kommentkaa tuon alas. Tykkäsittekö videosta ja teinkö lisää ruotsivideoita? Meillä on tulossa ruotsin koe syysloman jälkeen vasta, mutta silti syyslomaan tai siihen, että me lähdetään Eidan kanssa on päälle viikko tai niin vähän päälle viikkoa. Mulla on Eidan kanssa ihan intsin siinä. Se ei siitä eikä siinä, vaan siitä. Mulla on kauhean vessahätä ja nyt mä varmaan teen jotain kello on 20 vai 12 yö. Mun ripsivärit ei valu. Mun ripsivärit ei kiinnosta. Mutta nähdään ensi videossa. Muistakaa tykätä ja kuvatkaa ja tilata.